kaupungin viranhaltijat esittävät noin 12 minuutin videoita Oulusta näin kuntavaalien alla. Oulu on 207 000 asukkaan kaupunki, viidenneksi suurin Suomessa. Meidän asukkaiden keski-ikä on 38,5 vuotta. Väestöstä 35% omaa korkeakoulututkinnon. Oulussa on tapana sanoa, että ehdimme 20 minuutissa joka paikkaan. Oulu on toiseksi vilkkain lentokenttä kaupunki Suomessa ja olemme Suomen talvipyöräilykaupunki ja kansainvälinen koulukaupunki. Oulussa on jatkuvasti työn alla yli 100 kaavahanketta eri puolilla Oulua. Uusia kaavoja, kaavojen tarkistuksia tai täydennysrakentamista koskevaa kaavamuutosta. Tässä näette asema-alueen, asemakeskuksen, jonka omistaa Senaatti ja Suomen asema-alueet Oy. Kaupunki ja tämä yhtiö yhdessä suunnittelevat nyt tuolle alueelle palveluja, hotellia, matkakeskusta, asumista. Ja kaupunki tekee myös monitoimiareenan sijoitusselvitystä. Yksi sijoitusvaihtoehto on tämä asema-alue. Siinä vieressä on myös Arinan, Keskon ja yliopiston yhdessä suunnittelema alue, johon on tulossa kauppakeskus ja mahdollisesti keskustaan sijoittuva kolmas yliopistokampus. Tässä näette myös tärkeän kehittämiskohteen Raksilan urheilupuistoalueen. Oulun hallin laajennus on juuri valmistunut ja tänne ehkä voidaan sijoittaa myös monitoimiareena, mikäli selvitys sen osoittaa parhaaksi paikaksi. Tänne voidaan rakentaa uusi uimahalli ja uusi pienempi paloasema. Torialue on meille hyvin tärkeä. Siellä rakennetaan parhaillaan torihotellia ja Radisson Blu-hotelli on avannut hienon uuden saneeratun hotellin, vanhan, mutta saneeratun. Terva Tower on suunnittelun alla. Sinne tulee myös palveluja, hotelli, toimistoja ja kenties asuntoja. Ouluun voi rakentaa yhteensä 24 korkeaa rakennusta, joista nyt on rakennettu keskustaan ja lähialueille 10. Kaavoissa on mahdollisuus rakentaa vielä 7 ja tulevissa uusissa kaavoissa 7 korkeaa rakennusta, eli yhteensä tämä 24. Tälle alueelle Torirantaan on mahdollista tulla löylymaailma. Pikisaari on tärkeä kulttuurikohde, tärkeä Euroopan kulttuuripääkaupunkihankkeenkin kannalta. Ja totta kai tärkeä on Oulun teatteri ja pääkirjasto, joka vielä pääkirjastorakennus tullaan kunnostamaan. Tässä yhteydessä on hyvä kertoa, että Oulu on myynyt koneen säätiölle Sanginjoen monikäyttömetsän. Tuon myynnin myötä koneen säätiö luovuttaa alueen valtiolle, metsähallitukselle, tavoitteena, että tuolle alueelle saadaan kansallispuisto. Mutta tämä kuva kertoo asuntomessualueista 2025. Messualueen teemana on puurakentaminen, merellisyys, yhteisöllisyys ja hiilineutraalisuus. Oulun asuntotuotantotavoite on 1800 asuntoa vuodessa, niistä kerrostaloasuntoja 1200, rivitaloasuntoja 250 ja omakotitaloja 350. Viime vuonna Oulun rakennettiin yhteensä 2277 asuntoa. Oululla on yli 100 yritystonttia eri puolilla Oulua tällä hetkellä tarjolla. Tavoite on, että näitä vuokrataan ja myydään vähintään 30 tonttia vuodessa. Tämän tavoitteen on yhdyskuntalautakunta määritellyt. Esimerkiksi viime vuonna Oulun kaupunki vuokrasi tai möi yhteensä 44 tonttia, yritystonttia. Tulevaisuuden sairaala on merkittävä investointikohde, jonka toteuttajana on sairaanhoitopiiri. Ensimmäisen vaiheen kustannusarvio on yli 900 miljoonaa euroa ja odotamme parhaillaan
toisen vaiheen rakennuslupaa sosiaali- ja terveysministeriöstä. Hankkeen kokonaisarvio kaikkinensa on 1,6 miljardia euroa. Tuolla alueella on kaupunginsairaala, suun terveydenhuollon palvelut eli Dentopolis, lääketieteellinen ja hammaslääketieteellinen tiedekunta eli yliopiston toinen kampus ja sote-alan oppilaitoksia ja alan yrityksiä. Kontinkankaan viereen kaavoitetaan Peltolan hyvinvointi- ja terveysalan keskittymä. Sinne tulee asuntoja, palveluja ja tämän sosiaali- ja terveysalan yrityksiä. Turvakampus on yhtä kuin uudet tilat poliisille ja uusi vankila. Sen myötä nykyinen keskustassa oleva vankila vapautuu muuhun käyttöön. Turvakampus sijaitsee 7 kilometrin päässä Oulun keskustasta Koilliseen Kuusamotien pohjoispuolella. Tänne Senaatti on suunnittelemassa ja toteuttamassa uudet poliisin tilat ja uuden vankilan. Suunnitteluvaraus on tehty lokakuussa yhdyskuntalautakunnassa ja marraskuussa hallituksessa. Asemakaavaa tehdään parhaillaan ja poliisitalon rakentaminen käynnistyisi vuonna 2022 ja vankila 2023. Oulu on myös kiertotalouskaupunki. Näiden lippulaivat ovat Kiertokaari Oy ja Oulun Energia Oy. Meillä on 2 keskittymää. Kiertotalouskeskittymää Ruskossa ja Välimaalla. Ruskossa tuotetaan biokaasua ja lajitellaan jätettä uusilla teknologioilla. Vain 0,6% jätteistä jää hyödyntämättä. Jätteistä tehdään kaasua teollisuusalueille, liikennebiokaasua autoille ja jalostetaan lietteistä metsälannoitteita. Ja tietysti jätteitä käytetään myös energian lähteenä. Jätteitä lajitellaan. Alueet ovat tärkeitä kiertotalousalueita ja sinne voi sijoittua alan yrityksiä. Linnanmaa on Euroopan suurin sisäkampus. Siellä on yliopisto ja ammattikorkeakoulu. Yliopisto on mukana eurooppalaisessa verkostoyliopisto-kokonaisuudessa. Näin yliopisto toteuttaa EU:n tavoitetta, eli eurooppalaista yliopistoverkostoa, jossa on yhteinen kansainvälinen oppimisalusta. Opiskelijat voivat opiskella eri puolilla yliopistoa tai opiskella, työskennellä tai tutkia fyysisesti tai verkossa. Oulussa on kansainvälistä tutkimusta. Yliopisto on tunnettu 5G-6G-tutkimuksesta, joka on yliopiston lippulaiva. Tältä osin yliopisto on maailmalla ja tunnettu ja mukana arvostetuissa tiedeyhteisöissä. Business-asema on Business Oulun perustama, katutasoon sijoittuva, kaikille avoin kokonaisuus, joka tuo yrittäjyyteen, työllisyyteen, eli-ikäiseen oppimiseen ja työelämäyhteyksiin liittyvät palvelut helposti saavutettaviksi. Business-asema sijaitsee Hallituskadulla aseman vieressä. Business Oulu vastaa myös seudullisesta työllisyyden kuntakokeilusta. Oja Innovation Alliance on yhteistyökokonaisuus, jossa on mukana kaupunki, yliopisto, ammattikorkeakoulu, ammattiopisto, Teknopolis, sairaanhoitopiiri, VTT ja luonnonvarakeskus. Nämä tahot ovat tehneet jo vuosia yhteistyötä, tehneet aina yhteistyösopimuksen, ja tänä vuonna esimerkiksi ekosysteemisopimuksen valtion kanssa. Nämä organisaatiot määrittelevät tavoitteet ja vastuutahot ja tekevät kehittämishankkeita yhdessä ja yhdessä myös yrittäjien kanssa. Oululla on oma elvytysohjelma. Oulu investoi, kasvaa ja uudistaa Suomea kestävästi. Tässä näette sen ohjelman tavoitteita. Tämä ohjelma toteuttaa kansallista Suomen kestävän kasvun ohjelmaa. Tämän kevään aikana ryhdymme hakemaan niin Oulu Innovation Alliance yhteistyökumppaneiden kuin yrittäjien kanssa elvytysrahoitusta EU:sta ja Suomesta. Ja ensimmäiset haut käynnistyvät jo siis tämän kevään aikana.
Tässä näette, missä kaikissa verkostoissa Oulun kaupunki on mukana, pohjoisessa, arktisilla alueilla, Euroopassa ja globaalisti eri puolilla maailmaa. Mainitsen näistä yhden tuoreimman Arctic Mayors Forumin, jonka tarkoituksena on välittää tietoa Euroopan arktiseen politiikkaan ja arktisen neuvoston toimintaan arktisilta alueilta ja arktisista kaupungeista. Teemme yhteistyötä Euroopassa, mutta myös Pohjois- ja Etelä-Amerikassa, Aasiassa ja Kiinassa. Oulu on talvipyöräilypääkaupunki. Tänä vuonna pääsimme läpi kansainvälisessä mediassa talvipyöräilykaupunkina. Meitä seurataan videoilla, joita tuotetaan somessa. Seuraajia on satoja tuhansia ja Twitterissäkin on yli 2 miljoonaa näyttöä talvipyöräilykaupunki Oulusta. Olemme matkalla Euroopan kulttuuripääkaupungiksi. Hakemus valmistellaan tänä keväänä ja kansainvälinen raati vierailee Oulussa toukokuussa ja päätös Euroopan kulttuuripääkaupungista 2026 tehdään kesäkuussa. Meidän teemana on kulttuuri-ilmaston muutos ja mukana on yli 400 ideaa kulttuuriohjelman tekemiseksi. Mukana on 30 kuntakumppania Suomesta ja yli 50 kumppania maailmalta. Oulu julkaisee uuden kaupunkibrändin tämän vuoden lopussa. Millainen on Oulu? Mitä oululaiset ajattelevat ja miten oululaiset näkevät Oulun kaupungin? Mitä haluamme kertoa Oulusta? Jäämme odottamaan uuden brändin julkaisua. Näillä sanoilla toivotan kaikille vanhoille ja uusille kuntavaaliehdokkaille menestystä kuntavaaleihin. Kiitos.